Noin, mä olen nyt testannut tän Helsingin kierrätyskeskuksen. Tuttu paikkahan tää mulle on, mutta aina täytyy käydä testaamassa toi asiakaspalvelu. Ja mä oon oikein tyytyväinen asiakaspalveluun, minkä mä sain tänään. Mä ostin 5 eurolla tuommoisen läppärin virtalähteen. 90-wattinen virtalähde. Mutta tää alkuperäinen hinta oli 10 €. Ja sitten mä rupesin tinkimään siitä. Ja siinä ei ollut edes alun pitäen tätä verkkojohtoa, mikä on pikkusen, mä tiedän tän, mulla on näitä, mä oon haalinnut just sen takia, kun nää on tämmöstä vähän erikoisempaa mallia. Tuommoista 3-päistä. Ei se ihan joka paikasta löydy, mutta on ottanut talteen. Siis mä, siinähän kassalla, mihin maksetaan nämä tuotteet, niin siinä on ihan lappu, että siinä ei niinku kannata yrittää tinkiä. Ja mä tinkasin sitten siellä asiakaspalvelupisteessä, että hintaa vähän alemmaksi, kun 10 on aika kova hinta. Tiedä, poksahtaaks tää sitten heti jo ensi viikolla. Niin mä sain sen tiputettua 5 €, ja kaiken sen lisäksi vielä, siinä ei silloin ollut tuota virtajohtoa, niin mulle tuotiin siihen sitten virtajohto siihen, ja mä sanoin sitten, että mä nyt välttämättä en sitä tarvi, että pitäkää se itsellänne, että mulla näitä johtoja on, ei kuitenkaan liikaa. Mut niin vaan, mä sain sitten tämän johdonkin, että voin kuulla ihan niinku sydämestäni niin kiittää, että on hyvä paikka, että tänne kannattaa tulla tekemään edullisia ostoksia, ja joskus se tinkiminen onnistuu, ja joskus sit ei. Että ei tää kuitenkaan tarvii koskaan niinku mieleltään pahoittuneen lähteä silti. Aina löytyy jotain. Tässä on nimittäin sit tämmönen täysin ilmaistavaraosasto tässä näin. Et jotakin aina saa matkaa mukaan, että jos se viherrahokin täällä pyöriskelee, niin täältä saa sitten jotain tämmöstä hyllyä ihan ilmatteeksi. Tuossa olisi muuten viherraholle hyvä sohva. Se on tuulettunut hyvin täällä ulkona. Ja tuossa olisi tommonen pieni sohva, että sinä viherraho kuule, kun seuraavan kerran poikkeat täällä Helsingissä, niin otapas tästä kuule itsellesi sohva. Tämä on ihan ilmainen sohva. Sen saa täältä sen kun hakee, ja on muuten hyvä sohva. Ei ole mitään semmosia ruuveja, mihin vaatteensa repii, ja on ihan puhdasta tavaraa. Tuolit myös ota mukaan. Hyvää tavaraa. Nyt se sohva vihdoinkin pois sieltä, viherraho. Kuule minun.